Joo, lähdetään taas katsomaan, mitä se artsi puuhailee täällä. Sen piti lähteä kylillä käymään, mutta ei se nyt mennyt vielä. Tai se kävi jo kerran, mutta... Lämmin päivä, kuuma päivä. Jaha, sieltä tulee alamaiset perässä. Tuleeko alamaiset perässä? Ei ne mitään alamaisia ole, kun ne on hallitus. No hallitus. No. Et sä lähtenytkään kylille? Vähän ootan, että se saa tulla paikalle. Aha. Pitäisikö minun kiertää katsomaan sitä työmaata? Ai miten kukon hauvalla kukkii kukat. Kato. Torvisen hauvalla. Artsi. Hieno. Torvisen hauta kukat. Pitäisikö nekin muistaa kastella? Mutta eihän tässä nyt päivällä ihan voi vielä kastella. Se on yhtä tyhjän kanssa. Älähän kompastu, tuossa on paha juurakko. Ei jalka ennen nouse tähän. Eikö nouse? No, mulle ei nouse enää ikinä. Ruuvilla mitään vielä irrotella. Pieni kohdanpentu. Niin. Nappula pitää. Mä sen nyt vaan tuohon pikkusen kiinni. Joo. Tähän sitä joutuu melkoisen pätkän aitaa vielä kehittelemään. No ei nyt hirvetä, onhan meillä tuota aitta. Pannaan vaan koira aittaa siihen. Niin. Ei sudet tule. Joo. Anna niitä. Joo, kyllä me meinasinkin. Hehehe, onpa jännä. Nää ei vielä aukene nää ovet. Se pitää vähän alemmas. Ovet on pistetty umpeen. Niin. No. Siinä on se kynnys on suurin piirtein tämän tasassa. Niin, niin ja nehän vedetään pois tietysti tuossa no, ylimääräisesti. Joo. Tämähän on hyvä. Siitä pitää vaan reunat tassaille. Joo. Mutta tuostakin jos susi hyppää, niin saattaa itse sen jo satuttaa. Mutta kanatkin voi siitä tulla ja lennähtää tuonne koiran suuhun. Mutta tosiaan kyllä sitä pedotkin pääsee. Kyllä siihen pitää aitaa vähän panna. Hoho. Joo, kyllä tästä ihan mukava nyt tuli. Joo, kyllä. Oikein mukava. Kovin hirveän korkea tämä ovi ei oo, mutta kyllä nyt joku 180 ehkä sitä nyt. Niin, kyllä sitä nyt joku mahtuu. Jotta. Tuota nyt saattaa, en tiedä sitä, onko tuo miten tukipuu tuossa, että voiko sitä vielä korottaa. Niin, tuo. Nyt tuota sieltä päin vähän kahtoo, miltä se näyttää. Niin, kyllä. Ahista kun liikkuva. Ahtistaa mua, ahtistaa. Hmm. Milloinkohan on viimeksi nämä ovet ollut auki? Meidän aikaan niitä ei ole aavottu. En tiedä. Edellinen on laittanut lukko oven. Joo. Lukossa. Niin, minun pitää mennä pois tästä auringosta. Joo. Ai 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 ai. Oho. Työmaa. On tämä työmaa. On tämä työmaa. Pitää tehdä vähän jotain syömistä nyt välillä. Niin. Syömistä. Tähän kahton lankkuun vielä jatkesta. Itse asiassa voisi vaihtaa täysmittaisen lankun tuohon vielä. Joo. On niitä tuolla kun kehto käydä vaan hakemassa. Joo.
Tietysti jäi puolikasta vaille. Minä äsken luulin, että sieltä on lähtenyt, että minä katsoin, mikä tuolla heiluu tuolla metässä. Niin siellähän heiluu tuommoinen lankku, minä ajattelin, jaha. Sitten rupesi jo naputuskulma. On semmoinen naputtava mies. Naputtava mies. Jatkuvasti naputta. Ei, jotain aina naputta. Jotain naputta. Hei, niin, se auto. Sehän kävit katastamassa sitä. Niinhän me kävin. Ja läpikö meni? Niin, sinne pääs käymään. Oliko, hei, nyt mulla loppuu virta. Ei se ihan vielä loppunut kokonaan. Se on, vetäis pimeeksi. Se on Volskissa nyt vuolleen. Joo. Niinhän on ollut siellä konttorilla sitä mieltä, että pitää siellä leima antaa. Joo, ja hyvät oli päästöt ja muut. Joo, päästöt oli ihan kehujen kanssa. Katoppa. No, se on hyvä. Ei vajaa 600 000, niin haitannut mitään. Joo. Kyllä sillä nyt. Tuas, ihan se tuntuukin kyllä siltä, että sillä ajas vaikka minne. Niin, se tuntuu hyvin tukevalta ajia. Niin. On se kyllä silleen hyvä. On, hyvä auto. Hyvä auto, sitähän ei meiltä hävitetä. Suopi olla nyt. Suopi, hyvät autot piettää. Huonot lähtee kiertoon. Joskus on kyllä mennyt hyviä kiertoja, aika helkutin niin, hyviä. Niin, on kyllä liian hyviä. Liian hyviä on lähtenyt. Mutta toisaalta se ei ole tarvetta. No niin. Kaikella on aikansa auringon alla. Jees, vielä lähden tekemään ruokaa, jotta nopea. Joo, pitää jotta syyvättä siellä lähteä sitten itsekin reissuun. Joo. Helteinen perjantai lopussa taas vaihteeksi. Ootapas Aila hetkinen. Uduta. Oi, hyvänen aika. Ei tuolle. Hyvänen aika sentään. Kanat, siellä on sisällä teille ruuat. Elä Aila, tulee tähän. Elä. Mikä se Artsi on häivässä nyt on? Ja autoasentajakin sieltä. No mitä? No mitä? Mitä? Joo, menkää vaan sisälle nyt. Mennäkö se nyt on häivässä? Ruoka olisi valmis. Hävinnyt on. Pii. No, Ailuska. Pekään täältä katto. Menkähän kanat sisälle jo, menkää. En minä enää tänne anna ruokaa, kun siellä on sisällä ruoka odottamassa teitä. Menkää sisälle. Jaha, sinnehän se on hävinnyt. Sinnehän se on hävinnyt. Ruoka olisi niinku... Vitsi, millä läpsykkäällä lähi. Epäpätevillä läpsykkäällä. Nää on epäpätevät läpsykkäät. Villasukatkin on nurin jalassa. Hoho. Kylmä keeliä villasukkien kanssa. Jalkakipui. Hoho. No. Tällähän se kuten niin hävisit. Hävisin. Jos olin häppäin. Ja vähän niin kuin ajattelin, että olisit syömään tullut. Jos meinaat lämpimänä syö. Saa sitä lämmittää, jos haluaa. Niin. Mutta ei sen sitten enää semmoista ole. Purkillisen, kun sait jo toskattua. Purkillisen sain toskattua. Eikä riitä vielä tuokkaan purkki. Vaan kolmekasi ostin.
vai kaksi? No tätä on erikoista pigmentoitu kuuloten, niin tätä nyt on vielä tuo purkki. Niin. Sitten on se viimeinen, niin siinä ei ole tuota niin, se oli joku pigmenttiä. Mut muuten sammoo maailma. Niin, eli se on värjäämätön tuo. Niin. Joo. En tiedä, meillähän voisi kyllä olla jotain pigmenttiä tarjota. On meillä tuolla jotain pigmenttiä. Jos haluaa, mutta ei sen kaavas jää tälle. Joo. No elää nyt enää jatka sitä. Niin, tuon lopetan tuon jäpi tasavarni. Tää on nimittäin sekoitettu tämä. Vai niin. Tarjous muolia on päivämäärän vanhentuneita muolia. Puukeittalta kävin, niin väri on tämmönen. Se on ihan hyvä väri. Mm. Se on ihan välttävä viisi. Niin. Hyvä värihän tuo. Ei ihan virallinen muoli ehkä tähän hommaan, mutta kyllä tää ulkomaali on. Ei se kyllä kuulu, kun se selin puhuu. Eikö tuo asiansa ajalle? Pari vuotta antaa lisää aikaa, niin se on hintansa hankki. Mm. Niinpä. Se on semmoinen. Se on sitten semmoinen vähän punertava oranssi, mikä tuo on. Ihan hyvä. Tuo on melkein saman värinen kuin meillä oli se vaha siellä eteisessä ja siellä vessassa siihen, siellä naurislammilla. Niin, mutta olikin joo. Eikö oo? Sehän oli tämmönen oranssin olonen. Niin. Me ei harrasteta rumia värejä. Niin. Tänään Togmanilla todettiin se. Niin, todettiin siellä. Ja näistä purkkiloista ei kyllä tiennyt myyjäkään, minkä väristä näissä sisällä on. Jaa, mutta ne on hyvät värit. Ihan soiva peli. Se kyllä se tähän välttää. Niin. Togmanin... Olisikohan nyt ollut sitten minkä värinen olisi ollut. Niin. Togmanilta euron mukeja ostettiin, kun mukit tahtoi olla kaikki aina risana meilläkin. Niin eihän ne ollutkaan. Olihan niitä euron mukeja, vaikka siinä euro oli merkattu, mutta ei ne ollut ne värit, mitä myö otettiin. Vaikka siinä nyt ollut... Samoja mukia kyllä, mutta eri värisenä. Niin, oli vähän nätimmän värisiä otettiin, niin eihän ne ollutkaan eurolla, vaikka ne oli kaikki siinä sekaisin. Mutta sitten se toi sinne kassalle semmoset jotkut peiket, värittömän väriset mukit, että ne olis kai ollut sitten eurolla. No ei me kyllä niitä otettu. Otettiin ne paremman väriset. No niin. Todellakaan. On siitä kiinni. Jos on rumaa väri, niin sitä ei tule. Joo. Silleen. Syömään. Miltä se nyt tuntuu? Metsä serva. Niin mitä? Mulleko siellä? Haastatellaan nyt, miltä se nyt tuntuu. Mie katsotaan, että meetkö sen seuraavaksi siveltimeen. Ei, onko siellä muuten pien sankko. Ai se oli vesijuhentessa. Se oli vesijuhentessa. Jätä siihen likoon. Niin arvelin. Täytellistä. Täytellistä. Aila siellä muruu. Murukulta. Murukulta. Joko huomenna saadaan tuohon muuten tuo paita. Se on aika kiireellinen. Olisiko siihen jotain kaidepuuta suota siinä tuossa huomenna? Verkko siihen pitää olla. Niin kaidepuuta siihenhän suota. Tietysti niin kaidepuukin. Kanaat joutas mennä sisään. Niin, oot sen muuten tuota hiekkaa ottanut vielä? En oo ottanut ja pitäisi tietysti ennen sadetta ottaa. Muistutapa huomenna. Joo. Nyt en jaksa enää mitään. Kanaat on kyllä tykänä peuhata tuosta pienestä hiekkakasasta. Niin. Ne oli ihan haltijoissaan silloin alakku. Niin, pitäisi olla joku astia. Sitäpä siis on niin pirun raskasta. Joo. Ei nykyisin jakso mitään raskasta tehdä. Jees. No, mutta miepä lähden käyn tuollaan. Joo. Häntä heiluu.